Ja morjesta sankarit. Tervetuloa Lynx 2024 malliin ensi maistiaisi. Eikä lähdetä pitemmittä puheen kattelee, mitä tätä löytyy. Okei, what's new videolla? Joo. Finnish people are a special kind of tough. Now we even have our own word for it. Sisu. At Lynx, the concept of Sisu has inspired the design of our toughest snowmobiles ever. Take this year's Shredder, for example. Its turbo engine gives you 180 horsepower. Or check out the new Rave RE. Its Radiant 2 platform makes Tero here very happy. Yeah. And then there's the X-Terrain. Its new platform means it takes no prisoners. And neither does she. And that's how you say, just the tip of the iceberg. So, check out the new Lynx snowmobile lineup. Now tougher than ever before. Okei, mielenkiintoinen. Kovasti ainakin nostattaa tämä homma. Discover lineup. Vaihtaisiko ensinnä kieli? Tuolta suomi. No nythän tästä alkoi ymmärtää. Mistäs me lähettäis? Lähetään vaikka tuolta mallisto kautta. Okei. Okay. Joo, kaikki. Lähetäänpä ekana kyllä ihan tuolta. Okei, eli crossover-segmenttiä tarjoaa ekana. Mitäs meillä on? Okei, joo, eli X-Terraini on saanut uuden Radiani 2-platformi. Kova. Mitä se näyttää? Ai saateri, sillä on 4 ajovaloa ihan samalla tavalla, mitä Skidon, oliko se Renegadeissa, oli nyt kaudella 23. Näyttää kyllä pirun hyvältä. Mitäs tässä sanotaan, jotain. Tässä paketteja täältä löytyy 600 RE-tekki, EFI-kone 600, 8 pätkä, vapaari. Ja ase 900 Turbo R vanhassa Radienissa ja X-Terrain Brutaali vielä perinteisessä, joo. Katsotaanpa vaikka, ylläri mullahan kiinnostaa tämä 8 pätkä, niin katsotaanpa sitä. Tässä täällä on nelikuutoset alustassa jousituksen puolella, joo. Kato, keulassakin on nelikuutoset, kova.
10.25 näyttö saatavilla. Tästä on muuta. Viisikkönen Powdermaxi matto. Tai 41 Cobranasta kevätoptiona, joo. Ihan jees, ihan jees. Niin joo, Efik oli tosiaan tällä Radiani-platformilla ykkösellä. Katsotaan, ties 600. No 600 ei Efi, eli perus R600 E-dekki, niin se on kanssa tällä uudella. Mäkin kyllä tykkään kovasti tuosta tuommoinen kliini mustapunainen väri, niin on kyllä ihan jeba. Tästä oli muuta. On kyllä siistin näköinen. Takaisin päin. Commander. Mitä siitä Commander? Jotenkin väritys on hetkinen. Okei. Okay. Kuvassa näyttäisi olevan ja syvä iskaria. RE Commanderi. Onko juuri RE iskari paketilla tämä? Oh. Magian näköinen tuo väritys. Mä eikä tykkää kyllä tuo. Hyvin passaa tuo tuommoinen sähkön sininen tuon mustan kanssa. Tässä siinä on 900 aseturpo R-motti. 4.6 alustassa. Jos en ihan väärin ymmärrä nuista, niin siinä on käsittääkseni vielä tuota säätöjäkin alustassa. Ja Pro, eli eikö Pro 3.6 keulaiskarit. Taivutetut A-tukivarret, joo. 4.4 matti. Nyt saa kyllä hyötykelekka, tai oikeastaan tämähän on jo kyllä, niin kuin segmenttikin kertoo, crossoveri, niin kyllä niin sanottu työkelekka on kyllä nykypäivänä ihan jotakin muuta, mitä se oli aikana. Muista etenkin juniorina kai jollakin 5900, niin ollaan vähän tultu eri maailmoihin. Mitäs sitten? Siinä meillä on eksteraani commanderi. No retterihommat, syvä lumi tästä täältä. Onko eri mittoja, 137 jotain. No. No nyt. Eikä, kova. Tää on kova. 600 RE-dekki koneella, minkä mittainen sie oot? Kolmetonni ysisatanen, 600 R. Radiani 2. Ai saateri, pikkusen makian näköinen. Punaa musta, pelkistetty. Ja tuo 600, se on semmoinen homma, tästä joskus aikaisemminkin varmaan maininnut, mutta tosi monet ihan turha ostaa sen kasipuokin tai turpon. Ja varsinkin aloittelevalle umpisen kuskille, niin aivan ehdoton tuo 600. Siinä on löylyä melkein tietyissä olosuhteissa jopa saman verran, mitä vanhassa kasisatkakoneessa oli. Tuo on oikeasti tuo jäätävä menemään, koska tuo on kevyempi. Sitä on helpompi hallita, sillä jaksaa ajaa koko päivän paljon paremmin. Plus polttoainetalous tietenkin toinen vielä. Yhtenä juttuna siinä on kyllä, ai saateri, kattokaako siisti. Siisti tuo musta lampu ympäristökin tuossa. Löytyykö tästä muuta? 64 matolla, eli se 2.5 tuuman. Joo. Tässä muuta meillä oli täällä. TSRE. Ai saateri, musta. Värillähän ei ole väliä, kunhan se on. Tuosta on hyvä oikeasti, kun
pystyy jokainen värkkäileen teipeillä toteuttaa semmoisen laitteen, kun haluaa, saa monipuolisen ja kieltämättä kyllä puhuttelee ihan tuommoisena koko mustana. Pikkusen on tuota detailia tuossa tuota hopeaa, tulkan kyllä siisti. Moottorit. R-puolellekin saa 600 se R. Kova. 8-puokki Vapaari ja 8-puokki Turbo R. Värivaihtoehto on tuo musta ja musta valakonen. Vähän jotenkin enemmän valakosta. Vähän freshimpi. Vähän niin kuin facelift ehkä. Iskarit näyttää aika samalta äkkiseltään tuolla alustassa. Etujousitus. Raadeleveys sama. 3-6 keula. Pikasäätö. 3-säätö iskarit. No joo. Joo, 3.7 löytyy, 3.9 ja Bordermax laittimattoa kevätoptiona tuolla 3 tuuman lapulla. Joo, ei vieläkään 4 tonnin 100 tässä, mikä on ehkä ihan hyvä. Iso 10.25 näyttö löytyy kevätoptiona, soti, säättävä jarrukahava. Tämä vaikuttaa aika samalta, vähän eri värit, joo. Siistilonen homma. Mites DS sitten? Onko täällä uudistuksia? Ahaa, DS-säkin samat värit, musta. Hyvä. Mites punainen? Punainen on taas punahopea. Joo. Moottori. Ahaa, moottoria löytyy vaan 8-puokki. Ei ole 600 tällä DS:n puolella. 8-puokki ja 8-puokki Turbo R. ADS Plussa, 3-6 alustaiskarit, etujousitus, hetkinen, 8-6, ei, onko totta, on, kavennettu 34 tuuman raideväli. Tuo on semmoinen homma, nimittäin tiedän muutaman kuski, jotka on tuota kaivannut tuonne DS-puolelle ja there you have it. Ihan kova setti. Joo, 10.25 näyttö tähän saatavina optiona, kevätoptiona ja rukaavat sotit. Joo, desto mattopolitiikka. No se on tuo Bordermax X-Lite. Heleketti. PRP Lynx. Saisiko tuommoisen 3. keulalla testiin? on siisti. Hyvä, mielenkiintoinen uudistus, tuo 3. keula, että minkä näköistä, tuoko se ketteryyttä siihen. Tässä muuta sitten. DS tuli siinä. Hyöty. Okei, 4.9 Rangerikin saa tämän Radieni 2-muotoilun. Siisti väri, hopia ja tuo oranssi puhuttelee meikää, kyllä. Tämä on meikälle vähän outoa tämä hyötykelekkapuoli, mutta minä yritän parhaani tästä teille jotakin kertoa. Ainakin taivutetut tukivarret on, niin on kyllä tämän ollut aikaisemminkin. Mutta ainakin on tuo uusi platformi. On kyllä makian näköinen. Helketti, meikä tykkää tuosta oranssista. Siinä on paremmat jäähytykset. Joo, pystyy räätälöön. Joo, tietenkin koukut. Jep. No täällä. 4.9 Rangeri perus. 6-vaisella asekonneella. Easy Ride. 4.16 iskarit. 3.9 DSG telaa. 4.9 Rangeri Pro. Joo, 4.9 Rangeri oli tuolla vanhalla Radienilla, Radieni 2:lla tulleen, 4.9 Rangeri Pro-malli. Siinä moottorit, 8-puokki, 600 RE-tekki, DS Plus takajousitus. Mielenkiintoista. Joo, kyllä tässäkin vie tuon etenemisen kyllä ihan eri levelille varmasti tuo alusta. Joo, on kyllä mielenkiintoinen.
mielenkiintoinen pysty. Se on käytännössä niin kuin, vähän niin kuin tavallaan työkelekaan ja sitten taas niin kuin tuommoisen dockerin, tuommoinen DS-dockerin välimalli. Ihan kyllä siisti. Saa taas mökkilipilikkikelekka vähän eri merkityksen. Sitten Rangeri ST. Syvällume. 5-1 matolla, Easy Ride jousituksella taas tämä. No täällä on sitten taas Nelaari, 9-tainen ase ja Turpo. 9-tainen ase täällä. On pakko kyllä katsoa tuo Rangeri Pro tarkemmin. Täällä kans tuo 600 R-kone ja sitten kun ajatellaan, että se on kavennetulla tukivarsilla DS-alustalla, niin ihan naamaton varmaan menemään ja kevyt ja kuitenkin pystyy noita hyötyominaisuuksia. 64 mattoilla, joo. Hinta 17,640. Ei oo pojat pahaa, tytöt ja pojat. Tuossa on tuommoinen aika monipuolinen peli, joo. On ne vain muuttunut nämäkin. Tässä sitten. Onhan meillä raveita kaikki katsomatta vielä. Niin ja 5-9 ja 6-9. Vilastanpa nämäkin. Teillä ei välttämättä niin paljon kiinnosta nämä, mutta itsellä aina kiinnostaa, että jos näistä, että mitä näissä oikein tapahtuu. Kehitys aina kiinnostaa. Tämähän oli kova uudistus tämä. Muistaakseni viime kaudelle tuli justiin tää uusi 59 Radini X koppane. No sieltä löytyy joo tuo ASE 600, kustane EFI. Tuokin tuli silloin viimeksi. Ja Alpine malli 59. Raskas työkäyttö, syvä lumi. Tää on mielenkiintoinen tää Alpine. Tää on niinku siis nimensä mukaisesti Alpeille suunnattu versio vuoristo-olosuhteisiin. Levätelen runsas vakivarustelu 9-taisella aseen moottorilla. Samat lisävarusteet saatavilla kuin 69 Ranger Alpine. Tämä varmasti, joo, keula on leviä, joka on mahoton. Joo. Näkyy kyllä varmasti niin omansa paikkaa tuolla, missä oikeasti mennään viltosa jyrkäsä, niin varmasti ihan mielenkiintoisia. Just jonnekin rinnehommaan tai tuommoiseen, niin hyvä, että ammattilaisillekin on omat systeemit sitten. No siinä äkkiseltä muuta. 6-9. Tässä täällä. Se mitä itse tästä nyt niin ymmärrän, näkkiseltä näyttää samalta mitä aikaisemmin. Sori tosiaan, meikä ei ole näistä työkelekosta niin hyvin kartalla. Niin siinä on jo totta kai tuo 600 matto. Täällä mallistot. 69 Rangeri, 900 ase, 38 Cobra, lämmitettävä istuja, 69 Rangeri Limited. Modulaari istui, linkkutavaralaatikot, digitaali näytöt, joo. Lisäpenkit, joo. Snow Cruiseri, ai saakeli, siinä onkin. Voi veljet. No tuohan on niinku, no joo, tässä on kans tämä, että siinä on yhdistetty tosi tehokkaasti kyllä tuo retki työ- ja hyötykäyttö ja raskas työkäyttö. Ja sitten tuollaisella 600 matolla, niin onhan se jäätävä peli menemään umpisellakin. No sitten tietenkin tuo Alpine. Niin, ja Cruiserin saa turpaa konneen. Siinä on siis pakko lähteä jäätävä eteeniä kyllä. Olisi mielenkiintoinen ottaa 850, vapaari 850, joku Turpo R ja sitten tuommoinen Turpo R 900 ase tuommoisella 600 matolla, että miten ne oikeasti poistuu. Me veikkaan, että tuo 69 saattaa olla pian kovinkin lähtien noista. Tai R:ssä ja tuommoinen testi. Vinkki, vinkki. Joo, jatketaanpa. No niin, reitti. Ui, rave uudella muotoilulla.
Ai, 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 ai. Neljä lampulla tämäkin. Valmis viivalle syntynyt voittamaan. Raveena, juu, kyllä, totta kai, totta kai. Jep, jep, jep. Ja täällä Rave RE 850 Motti, Kustanen R. Kyppi Pro, katsotaanpa tarkemmin. Takajousitus 46 tuttuun tapaan, jolla Pro, PPS 3, etu 1095 raide. Ja 46 keulaiskaret, kova, nelisäätönen, Cobra Matto, 41 Ice Ripperi, kevätoptio, joo, lediajoulu. Näenkö me oikein? Tätä on nimittäin paljon tullut, näemme. Nelimäntäinen jarru. Ei saakeli. Tuo on kyllä kova. Tuo saisi olla meikän mielestä kyllä melkein kaikissa. Niin kuin esimerkiksi TS-puolella, kun käytetään paljon jarrua, kun sidotaan sitä mattoa, että saadaan pitoa ja ettei keula lähde liikaa leijumaan, niin hyvät jarrut on kyllä, se on semmoinen juttu, että se on kova. Mitäs täällä muuta? 7,2 digitaali tai sitten 10,25 kevätoptio. Tuo on kova, koska siihen saa PRP-kounnua, kartat sun muut. Niin. Silloin magia katsoa kaverin kanssa, missä painellaan menemään. Joo, overallina tykkään värityksestä. Tuo iso näyttö. Tietenkin Radini 2 muotoilisena pohjana ja tuo hyvä jarru. Aika kovia uudistuksia Rave-puolelle. No Enska Model. Täälläkin on 4 ledivaloa. Jatkunut kelekka eli matto. Ei oo. 327 matolla ei oo. 3500 niin kuin Rave. Kustanen Motti tietenkin. 46 alustajousitus, 46 keulakassima. No tähän ei saa 10-25 näyttää, vaan tuon pienemmän, mutta tähän menee pääsääntöisesti noihin oikeisiin rasehommiin, tuonne enskahommiin, niin eipä sillä tarvi. Nelimäntäinen jarru, se on ollut jo. Alumiininen kaasukahvan runko, joo. Joo. Paranee. Mitäs muuta? Adventure oli jäi kattomatta. Tässä ainakin vähän teipit on, tai yksittäinen ase turpo, teippi vähän muuttunut tietenkin. Jäähyä keulassa. Tämä on huippulaite tämmöiseen retkikelekkailuun, siihenhän se niinkö on. Peipässä jousitukset tuttuun tappaan. No täällä. Perusadventure. Justiin perheen kanssa retki vehkeen. Kuustaisella asemoottorilla taloudellinen. Helppo aija hallita. On hyvä. Eliukainen Cobra Matto. Adventure SC. No sinne saa sitten 900 asea. Ja ase turppo 900. Kassima iskaria. Panoraaman näyttö, kevätoption ase turpon kanssa, kovaa vetokoukkua. Sitten LX-malli, vielä vähän next leveli, retkeily perheen kanssa, siihen on laitettu kunnon tuota, niin selkänojat ja kahavat kustaisella asekonneella. Joo. Safarivirmoille kanssa varmasti kova setti. PPS:ssä kolmosella joustuksella se menee tämäkin. Ei paha. Oliko meillä vielä jotakin? No, Ravehan se on täällä itse 200 ja 120. Onko tänne tullut uudistuksia? Tämä on kyllä aivan huippuhomma, että tämä on ylipäätänsä tullut tämä PRP-leirinkin tämä 120-200 kelekka. Tämä on tosi hyvää tehnyt kyllä koko kelekkailulle. Ja huippuhomma, että lapsekin pääsee jo nuorena tutustumaan näihin hommiin.
Eikä tarvi millään isoilla rohnoilla lähteä ajamaan niin itse aikanaan. Se on kuitenkin turvallisuuskysymyskin, niin ihan hyvä juttu. On kyllä pakko sanoa, että ei tässä ainakaan mainita mitään erikoista, ja itselle ei ole niin hyvin hanskassa tämä aivan juniorijunioreitten nämä mallit, mutta hyvä, että nämä täällä on ja jatkaa. Tämä on kyllä kova juttu. Joo, olisiko täällä vielä jotakin vastaan? Siinä katsottiin crossoverit, TS, hyöty, reitti. Mitäpä tästä oikeastaan niin päällimmäisenä? No tämä on kova tämä Exterraini. Uudet muotoilut. Commanderi kunnon iskaripaketeilla. Ja siistit väritykset. TS-puolelle sitten. Kolmannen osta keulaa. Se on varmaan mielenkiintoisin tuolla DSS-retteripuolella. Sitten uusia värejä, ne on kova juttu isolle osalle, tiiän se musta väri, se puhuttelee ja on kyllä pirun hyvän näköinen heti noin. Ja sitten se 600 kone, naamattoman hyvä, ja muistakaa, se on jäätävä hyvä menemään se 600, se ei välttis tarvi olla se 8 pätkä. No hyöty tuo 49 rangeri, nyt kun perehtyy tässä vähän paremmin tähän, niin ihan mielenkiintoinen tuolla TS-alustalla. Umpisominaisuudet kovat, kohtuullinen, kuitenkin hankintahinta. Näkisin kyllä tosi hyvänä tuommoisena monikäyttökelekkana. Sillä voisi vähän ajaa umpisia ja mökkikelekkaa, jos tosi monikäyttöinen. Sitten tietenkin enemmän tuonne hyötykäyttöpuolelle nämä leveämattoset 5-9, 6-9. No tuo rave, reitti hommiin. Kova tämä uusi muotoilu, plus sitten tuo nelimäntäinen jarru, se on silloin kun sidotaan kurveissa, niin se on jäätävä hyvä uudistus kyllä tuo. Puuttelee kyllä kokonaisuudessaan tämä Radiani 2. Hieno homma, että laajeni. Vähän odotetustikin, mutta hyvä niin. Ja nämä pysyy tosiaan vissinkin sitten ennallaan. Korjatkaa mikäli on päässä. Siinäpä ne oikeastaan tämä mallisto. Mallisto oikeastaan oli tällä kertaa tälleen pikaasti läpikäytynä. Pakko sanoa, että ihan kovia mielenkiintoisia uudistuksia sieltä tuli. Ehkä päällimmäisenä itselle jäi mieleen tuo 600 shredderi. Se on jäätävä hyvä uudistus. Nelimäntäiset jarrut, 4 LED-ajovaloa, koska valoahan ei ole koskaan liikaa. Ja tuo muotoilu tuo taas kuskille lisää tilaa tuossa. Ja Kyllä nämä etenee. Katsotaanpa seuraavana, jos otettaisiin vähän lisävaruste hommaa. Ja jos herää jotakin kysymyksiä, niin ei muuta kuin paiskatkaa tulemaan, niin selvitellään ja katsotaan. Kiitos, palataan asiaan. Moro!